tervehdys täältä Höljäkän säätämöstä. Nähdään tuossa eilen semmoisen videon, missä tyyppi kytki jatkoroikan tälleen niinku lenkiksi ja sitten olikohan se sytkärin joku tämmönen kipinä sytytyssysteemi, se sillä antoi kipinän tuonne. Mulla nyt ei sattunut olemaan sytkäriä tähän hätään, mutta tuolla hyllyssä oli tämmönen astetta jytkympi magneetti. Tämä lopputulos näyttäisi olevan kyllä ihan sama, että kun laittaa tuon magneetin tuohon keskelle. Ja tässä on kyllä hirmuisen himmeä tämä merkkivalo, en tiedä näkyykö se nyt edes tuonne kameralle, mutta valo syttyy joka tapauksessa. Tämmönen ledi nyt ei tietysti hirveästi vie virtaa, mutta on mulla tossa tämmönen 300 wattin halogeenilamppukin. Hyvinhän tuo palaa sekin. Ja tosiaan sitten jos tämä magneetti ottaa pois, niin käy näin, että tämmöstä höljekkäläistä fysiikkaa.